What's up? Ja nyt ollaankin Hunteri ja X-Communist. Joo, ensimmäistä pelivideo. Me ollaan jossain Egypti-mapissa. Ja nyt mikki laitettiin tonne puolelle. Mä en tiedä kuuluuks tää ääni hyvin, kun toi otti ton mikin ton kommunisti. Joo, pelataan jossain Egypti-mapissa ja on ihan ok mappi. Ei toi oli spy. Mitäköhän tästä tulee? Saatiin 1 killi. Mä otan HP:tä tässä. No, luoteja tuli, mutta ei HP:tä. Nyt olisi mukava semmonen random kritti. Osuis ja tuli... vitsi. Tuli toi avustus. Siellä on joku kurpitsapää. Kurpitsamies. Joo, toinen tappo tuli. Scoutti tapettu. Tästä tulee toinen tappo varmaan. Joo, Toinen kaksi tappo. tappoa. Mä yritän saada nyt mahdollisimman paljon tappoja tästä, mut en mä tiedä mitä tästä tulee. Otetaan toi. Ja tosta vedetään. Ei päästetä niitä valtaamaan. Ei. Miten kato ku paljon respawn aikaa. Joo, mulla on tämmönen kummallinen mikä Black Box Festival. Joulu. Kummallinen Festival. lapio. Oho, kaveri lähti viestiä, se varmaan haittaa. Mitä itse tapahtuu? Joo, todellakin. Tää on tää. Mä en tajua tätä juttua. No, tää on tyhmä serveri. Niin ensimmäinen video, ei tarvi ihmetellä, että kuulostaa ehkä Tää on nyt ensimmäinen tyhmältä. video. Pitkä aikaa ei olla kuvattu. Mut mä nyt yritän tehdä parhaani tässä videossa. Niin tuntuu ihan outolta puhua. Niin videossa. samaan aikaan pelaa ei pysty niinku keskittymään. Jes, 2, ei. Ei scoutteja. 3 scouttia. Ja 1 menee pois ja jes toinen ja ei. Ei, vettä. HP:ta ja sitten toinen random kritti lähti siitä ja jes. Yes. Hyvin lähti tappoja. 3 killstrikki. Joo, oota. Saisko HP:tä? Kiitos. Ei tänne vetää. En tykkää tästä. Sammakko vei. Siellä oli sammakko. Todellakin jos tilaajia alkaa tulee, niin voidaan alkaa sit lisää pelaa PF, jos haluatte. Niin, Mä tykkään ihan tykkääkää pelaa videosta, jos te haluatte lisää Mitä? tämmöstä. puolen. Ehkä kun se antoi splash damageita. Aa. Niin, tykkääkää videosta, jos te haluatte lisää tämmösiä videoita. Joo. Että siellä oli sun käsi tuolla. Ei, Joo, mä tiedän, tää on joku ihme Halloween. niin sama juttu tapahtui täällä pesäpallolla. Mutta mä just sain tän Black Box. Oota, tosta lähdetään tekee tonne damage. Wow, näet sä 2 tonni damageita. Ja siitä lähtee ainakin toi kuolemaan. Sitten saadaan toi heavy tosta alustalta pois. Toi auttoi mua sen kanssa. Ja nyt Sit me siellä kuollaan. lähti. Ei se kuole nyt. Noin. Ja sitten tuolta. Ei, ja tuolta. Ja hitsi kun on vaikeeta. Siellä on hullu scoutteja. Scoutit on väkivaltaisia. Sitten Noin. killstreakki. Tää on ehkä ärsyttävää kun me toistetaan näitä sanoja, mutta kun on vaan niin kiire lagas pikkusen. Toinen tappo. Ei. Ja nyt kuoltiin. 13 tappaa 2 kuolemaa ihan ok. Se ei mitään Just pahasta. joinattiin servuu. Santeri Täällä pelaa. pelaa yksi mun kaveri, se on tuo sinisessä tiimissä. Me yritetään nyt saada jotain editointia tähän, mutta mä en olla ihan varma, että Me ei osata editointia. Niin, Ehkä, me tulee, ollaan vähän huonoja, ehkä että- tulee hirveä editointi. Niin, mutta tuskin se video pilaa. Noin. Ei. Lähdetään tästä näin ja näin ja No ei. ei ihan. Tuolla on spy. Olipas tyhmä spy. Tänne keskipisteelle olisi kiva päästä valtaa tätä ja ei. Sitten takaa. Just tuli ammuin scoutti. Ei jumala. Mennään tähän päälle. Täällä on niitä Halloween ghosteja. Tää on ihan ok servu silleen, että ei oo mitään parhaita pelaajia tälleen, mutta jotkut on taas ihan älyttömän hyvillä. Sillä ei vaan voi mitään. Missä se mikki muuten? No tota, No, näe se- sitä kun se on niin musta. Missä kaikki on?
No tuolla... Saaks tää No ilmoitteeksi? Siinä Et on- sä osu seinään. Niin mä näin. Tuolla on haamo. No, mihin kaikki on mennyt? Sit siellä on... Jes, ja... Noin ja ei. Sit tuolla on spy, toi spy. Mä näyttiin tää... Siis tässä oli äsken ihan kunnon väkeä tää keskellä. Kaikki Niin perään. jos- No. Insta Ei, älä ammu itestä. Tää vetää jotain automaattia. Niin täällä oli joku bugi glitch, et ampuu ite. Äkkiä keskelle. Ja, oi. Ei tullut damageeta sille. Yes. Noin. Tää klitsaa välillä, tää ampuu automaattisesti. Niin, se on tommonen juttu. Äkkiä HP:ta. Hyvä. Rocket jump. Ja tästä näin. Äkki kuolema. Tonne noin ammutaan vähän. Noin, ei. Yes. Yes. Ei, mitä helvettiä? Tuolla on toi Joo. heimoveitse. Joo, ok, poj. Yes, ei. Jumala. Mulla on tää näin, niin mä pystyn hankkimaan täällä. Tuo oli aika tyhmä, kun se just juoksi siihen rakettiin päin. Tää näyttää vähän epäilyttävältä. Joo. Joo, se oli spy. Katso mun vähän ei hitto. Ei. Ja siis verä. Tästä näin ja boom. Hieno killi. Ja nyt vapaa mies, suomalainen. Aina suomalaiset pitää nyt kuolla. Ja tuo mikki tänne ylös, mä en tiedä taas mitäkään tästä tulee, kun on näin hyvin pelattukin. Joo, missäköhän nää... Ne on keskipisteellä. Tiimissä mitä just tultiin tänne pelaamaan. No ja... Joo, No, random hyvä kritti. killi. Joo, vallattu. 214 damageeta. Jos Backstappaa tulee takaa. Se vedikö se nyrkil vai? Onks toi se Assassin's Creed veitsi? Joo, se veti sillä Assassin's Creed veitsä. Tää olisi ihan kätevä tää. Vois käyttää. Joo. Keskipiste on meidän taas. Täältä näin. Tonne. Hyvin suunnattu. No, voisitko kuolla niinku? Hyvä juttu. Hyvä osuma. Random kritti. Noni, Ois hyvä saa tosta random kritti. hei. Spy varasti killi. Peruspait, aina joka tilanteeseen tulee. Joka tilanteessa. Tähtä amputaan automaattisesti ja meinas osuu. Hyvä. Dominator on tota. Hutter aina domineittaa kaikki pyrot. Mä en oikeastaan tykkää tosta... kiitos. Mukava. Mä en oikein tykkää tosta pyrosta. Se on jotenkin niin liekehtivä. Voisitko kuolla? Joo, verä. No. Molemmat kuoltiin. Joo. Ei näyttänyt. Ei molemmat kuolleet, se meni takas. Vitsi mun menee kyllä huonosti. Tästä pelijaksosta ei tuu nyt niin pitkä, mutta jos tossa on jotain lageja, niin mä en voi sille mitään. Tai me ei voida sille mitään. Tuolla on joku. Mitä sä teet täällä beississä? Sä oot idiootti. Ei. Miten toi meni ihan pieniksi? En mä tiedä. Pystytkö sä laittaa RTT täällä? Mä en tiedä näistä. Sä oot... Joo, se on Hunter. Eipä spy pääse. Voisit sä lopettaa tän mun chittaamisen? Joo, mä kuolen varmaan kohta, kun mä rocket jumpannut niin paljon. Hei, hitto, spy. Lopeta. Hila, yes, kiitos.
Ja taas taisi tulee joku... Lopeta. Vähän oot Tyhmiä epäily. spike. Vedä. Mikä se oli? Toi... Ei. Lapiolla En mä, tapas. mä yritän saada tällä, koska mä saan tästä pisteitä tai niinku HP. No, noin. Joo, Vapaa mies. Ei hitsi tuolla Mr. Nakki nyt. Mut tää pelijakso loppuu tähän. Kiitos katsojille ja muistakaa tilata. Se on Mr. Hunter ja X-Communist.